oltiin tulitaistelussa ja yksi vihollinen näkyy tuolla meihin. Joo, painetaan tuonne metän rajia ja sieltä muuten noita asemia otetaan. Vähän alla se suppression tiimi, niin mennään myö ekaan. Mehtä halutaan. Jees, tähän pooling ja aseen. No, nyt tulee jostain. Ja kaikki on kunnossa, jätkät, eikö? Punainen näyttäisi olevan ainakin. Jatketaan vihreä, tuossa on tommonen kumpuni sentään. Vihreä siirtyy tuossa nordistissa kumpareen taas. Se on kuinka M-rapi. Sinkomies tuolla metsän laidassa, vihollisen joudun. Noin suurissa 340. Siellä on paljon. Paljon se on. Talo ole matkalla 300. Kaikki vielä pystyssä on. Mä saan nyt siellä. Metsän reunassa vihollista. Halusin tänään tuosta singolla tässä, jos tulee tarvitsi. Okei, hyvä. Mikä ne löydäs? En mä saa kyllä lukitus, mutta mä pystyn ohjaan sen. Tiedetään silti oman suunnitelman mukaan. Punainen sinistä tulitetta. Mä olin pisti suunnasta. Sä oot pois kukkulla puolivälin. Kuitti. Punainen edetkää tästä tämän pihalla läpi sille asemmin tohon, että voitte tulittaa sitä. Sä oot pois kukkulla. Tän... Tähän pihalle suoraan eessä ja haittaa sen kukkulan näkyviä siitä. Alkaa toinen. Kato meidän sielu. Kukkula. Epa. Ui. Noskaapa tuohon talon toiseen kerroksen punainen ja kattokaa saatteko siitä paremman näkyviä. Tiedätkö millä suunnilla vihollinen? Vihollinen on southwestissä kukkulla. Joo, pystyt sen läpi unta. Pelti ajan läpi. Mä käyn kattun monsta. Tosi huono myös. Joo, tulkaa pois sieltä talosta sitten, jos ei siellä mitään. Sininen, irtautukaa siitä taistelusta, tulkaa tänne sisään pihalle. Kuitti sininen sai. Mä saan ulos. Punainen jatkakaa. Punainen jatkakaa tietä pitkin suuntaan west, se ei oo meidän objekti toi kukkula, meidän pitää edetä kaupungin läpi. Me ei hyökätä yksi. Ja sininen tukemaan punaista sitten heti perään. Kuitti.
On omia ajanut. Vihollista vestissä. Aitojen takana. On keltainen opit täällä. No niin, ei muuta kuin keltainen vaan kokonaisuudessaan tänne samalle alueelle. Ei me tälle kaverille maheta mitään. Ennäköinen tapaus. Onpa huonon talon ottanut asemapaikaksi. Tässä on paikka. Keltainen eli käytännössä lohmu ja toi... Tien toiselle puolelle vaan. Eräs. Mitä sulle pitää nyt tehdä? Se on paikattu periaatteessa, sillä morfiinia ei... Niin. Koko porukalla hyökkäys tuohon kohtealueelle, kohdetalueelle. Tässä on kävi just silleen, että saman tien kun oltiin lähdössä, niin sieltä tuli semmonen ifritti siihen meidän eteen. Ihan niinku suoraan tilauksesta. Mulla on kokossa lämmöt aivan tapissa ja selviintäväkseen, että voi tuoda sille, että on koettaa piipun. Tullaan tänne talolle vaan. Keltainen suojaamaan tänne alimpiin kerroksiin ikkunoihin. No, ja punainen yläkertaan kiinni. Putsaamaan talon. Kuka hyvät? Mun ei viimeinen vihollisen hämähäkkimies. Punainen pakko. Punainen putsaa taloa ja kiipee yläkertaan lataamaan siedostot. Keltainen suojaa alakertaan. Otin osumat, osautti osumat. Joku keltaista on maalautus. Vien. Ois porukaa paljon ammuksia jalat. Mulla on ainakin ihan riittävästi. Monsterilla on 11 lipasta. Joo, elikkä porukalla on oikeesti paljon muullakin näköjään. Oikein KK, että on KK karsi. Tässä ei nyt muu auto. Punaiset lähtee etenemään tuonne suoraan päin valkoiset ampunin perkeleistä vaan sitten. Liikettä vaan. Siis nortti. Nortti, nortti. Nortit. Hakkaa päälle pohjan poika. Joo, vaunu kaksi. Tuhannut kaksi tankkia. Räätyy edemään. Joo, kyllä voi olla mahdollisesti. Maasa, käännäpä 15 astetta tuonne oikealle. Ja aja tästä töyrältä varovasti alas. Tosi hitaasti. Sain. Ja apuja 056 suunta tykki. Siihen tulee joku aita. Vaunu seis. 052 vihollisen PMP. Tähtää meitä kohti. Ampuja tuhoa. Ohi. 6. Lataa. Osuma. Paulusta miehistä ulkona. Samasta suunnasta tuli se vihollistankki, mikä kärryää nyt siinä takaa.
sieltä tuli äsken singoppanoksen siellä kappaleen jalkaväkeä. Joo, mä otan vähän ennen. Jalkaväkeä vähän seis. Otetaan joo, siinä on 0654 suunnassa on vaunu, näkyy torni ja antenne, ja toinen antenni liikkuu siellä samassa suunnassa Väännyppylän takana. Siellä on kaksi vaunua. Lisää vaunuja tulossa. Tonta. 058 vihollisvaunu, miehistä ruutana. Ensimmäinen vaunu palaa. 054 suunnassa toinen vaunu edelleen, antenni vaan näkyy ja torni siinä. Onko varmaan, ettei oo jämis? On. Tai jotain jaada väkeä. Näyttää. Teillä vielä joku vehke antenni pyy. Suuntaan nolla. Sitten suoraan eteenpäin. Seis. Seis. Näetkö sä matosta? Vähän taakse. Pikkasen taakse. Seis. Nyt on ammunko. Tulta. Tähän oli mei. Johtovaunu tuhonnut vihollisvaunu. Kuitti, huomattiin, hyvin pallo. Kakkonen voi siirtyä tähän meidän tasalle tai meistä edelle suuntaan. 77. Kuitti. Kuljette hitaasti eteenpäin, ykkösvaunu ohit. Jyrken, käännä suuntaan 77. Oikea. Korjaa, käännä suuntaan 68. Ja siitä, siinä näkyy mökki eessä, niin siinä oikealla niin ajat vasemmalta puolelta sen, sitä mökkiä. Niinku ykkösvaunun tasalla eteen. Kopteri, suojatkaa mahdollisuuksien mukaan meitä ja tuhatkaa. Vihollispunkkeri vasemmalla. Vaunu seis. Tulta siihen punkkeri. Osuma meihin. Peruuta. Pystytkö peruuttaa? Johtovaunu ottaa tulitusta suunnasta 60, vihollispunkkeri AT-ase. Nyt olen sisällä. Eiku vaan... Mistä vaan aivoinfrakti ammus? Sitten, että kopteri putosi. Sitten ne liikkuu ja se laaseri, niin se os siihen maahan, missä ne seisoo, elää siihen hahmo. Kuuleeko Osvatti? Kuule. Joo, johtovaunu on tuhoutunut kokonaan. Kuitti. Kakkonen on ihan paskana, mä ajettiin miinaa. Hei, älkää ajako eteenpäin, ykkönen, mä ajettiin miinaa. Ja meitä ammutaan saukkuista. Ahartti. Niin on minäkin pikkasen. Älä sitä kulta juoksa. Joo. Heitä vaan. Joo, se on ylhön. Mä saan koetapa korjata nyt tää vaan. Oot sä monsterimies kunnossa? Ihan mä panan morfinit itelle. Mikä vaan on tuot raja? Nokka. Joo, pitää jarrut. Pahasti kohti. Tossa edessä nyt on kelkassa tosta hallia, niin se on tossa hallin takana. Joo, nyt pitää streiffata sinne päin. Ah, tossa on tuo näkyy keskellä pihkiä. Saksa lukittu. Kokeile, ottaaks tää vasta. Anta. Mutta kun läväätä menemään. Lähtee
nyt. Huhuu! Osuma. Kuhle. Jaha, ei tarvittu. Ei tarvittu aista pikkusen oikein. Joo, mulla on tossa toi... Puolikartta auki. Niin, tää toi kepsi. Joo, no minä pistän kartan kiinni. Totta. Joo. Älselle vaan samaten kun laskeudutaan sniper-tiimi voi lähteä etenemään omalle kohteelle. Mun ryhmä otetaan porukka kasaan ja lähdetään sit hissukseen sen jälkeen. Oikealla puolella. Taiko sniper-tiimi? Sain. Suoraan ees 3x2 suunnassa. Ja monsteri tähän kohtaan valmiin. Siellä on ihan vitua. Joo, siellä näkyy aivan viisellä. Joo, ei muuta kuin tulta. Selvä. Tohtori avaa tulee kyllä. No, me. Niin. Kappa ikuinen oikea. Säästelen niitä ohjuksia noille vihollisajoneuvoille ja käytä koneet. Jumii. Omat miehet on sitten ihan siinä rannassa, että täällä on niitä. Silence like a cancer grows. Hear my words that I
There's nothing much you can do. Allahu akbar. Allahu akbar. Tätä on kuollut. Siinä meni puolin kylää matala. Allahu akbar. Älä kerro, älä kerro. Noobit. Noobit ampuu omia. Ketke? Täällä on hävityistä vihollista tässä. Kojotti. Kuulostaa kyllä enemmänkin masalta kuin masalta. Missä se masa on? Täällä. Masa ja kojotti. Kumma ryhjotti. Mä kojot peski. Tuotte paikkaamassa. Älkää ottako sieltä mä vaan löysin kojotin täältä tälleen. Mä ostin kojotin just sen takia, kun mä katsoin. Mä ehdottelin. Ainakin tiedustelu luontaisesti, jos ei nyt ihan hyökkäämään vielä yksin. Ilmoitelkaa miltä siellä näyttää, niin tullaan avuksi, jos siellä on kovastikin vaunuja tai muuta. Se tota piruparkkaa tuossa vasemmalla. Joo, selvähän. Kuka se? Lähetään etenemään sinne teille. Tää on piruparkka. Tuossa vasemmalla makaa maassa, Sergei. Hyvää isänpäivää, Sergei. Toivotaan, että se ei ollut isä. Kyllä, sinne jäi leski ja lapset. Kakkonen lähtee tiedustelemaan. Elätti pienellä sotilaan palkalla koko 12 henkisen perheensä. Pitkällä kuulta sotilas meillä.